Aktiviteetteja, luontoa, historiaa, kulttuuria ja hyvää ruokaa. Tätä kaikkea löytyy Keuruulta. Tää oli meidän eka viikonloppu Suomessa Etelä-Euroopan talven jälkeen, eikä pakukesä kotimaassa olisi voinut paremmin alkaa. Meidän tukikohtana toimi Nyyssänniemen leirintäalue, mistä löytyi myös superhyvistä pizzoistaan tunnettu ravintola Nyssis. Täällä pääsee myös saunomaan, uimaan, melomaan ja kokeilemaan vaikka mitä aktiviteetteja. Ja koska Keuruu on tunnettu kaupungin ympäri kulkevasta sydänreitistä, niin mehän otettiin kajakit alle ja lähdettiin vesille. Reitti on yhteensä noin 10 kilsaa ja matkan varrella voi pysähtyä esim. Ruokakauppoihin, ravintoloihin, tulipaikoille tai vaikka Keuruun vanhalle kirkolle, joka on muuten yksi kaupungin tunnetuimmista nähtävyyksistä. Me haettiin eväät Megamarketista ja suunnattiin Kurkisaareen grillaamaan ja tää oli ihan täydellistä. Tääkin ensikertalainen jakso yllättävän hyvin melua koko kympin, ja tää aktiviteetti menee kyllä isosti jatkoon. Oli ihan mielettömän ihanaa kulkea vesillä ja olla vaan luonnon hiljaisuudessa. Mutta ei melonta täällä ainoa aktiviteettimahdollisuus ole, sillä Keuruulta löytyy myös paljon upeita luontopolkuja, näköalapaikkoja, historiallisia kohteita ja paljon muuta. Kurkkaa tarkemmat sijainnit alta ja suuntaa Keuruulle keskelle kauneinta Keski-Suomea.